Ravintolan perustanut Hanan Sneijh 24 on yksi kahdeksasta Suomessa kielteisen turvapaikkapäätöksen saaneesta syyrialaisesta. Olen täydellisen pettynyt tähän systeemiin. 14.3.2018 HS-analyysi. Pornotähti Stormy Daniels on häpeämätön ja julkisuuden kipeä, ja juuri siksi Trumpille uhka. 14.3.2018 mielipide. Seksi vastoin tahtoani on jäänyt vaivaamaan. 14.3.2018 elokuva-arvostelu. Liian älyllisen tieteisfilmin teatterilevitys peruttiin USA:n ulkopuolelta. Nyt Netflixille ilmestynyt Hävitys on parhaita skifi-elokuvia vuosiin. 13.3.2018 Patria menetti jättidiilin Australiassa. Maa ostaa panssaroituja ajoneuvoja saksalaisvalmistajalta. 14.3.2018 Meriverkkomäki häpäsi itseään, elämäänsä, isän juomista ja sitä, että jäi väärällä hetkellä kotiin leipomaan. Sitten hän päätti lopettaa häpeämisen ja alkoi kertoa rumasta seksistä nololla nimellä. 14.3.2018 Tilaajille karhujen ja susien tappeluita, kaatokännäämistä ja silmänkääntäjiä. Suomen ensimmäisessä huvipuistossa tarjoiltiin rankkoja huveja 1800-luvulla. 14.3.2018 psykoterapeutti Satu Pihlaja ei saanut mitään aikaan, kunnes yksi oivallus mullisti kaiken. Nyt hän tekee väitöskirjaa harrastusten ohessa kahta tutkintoa ja kertoo, miten kuka tahansa voi kääntää kurssinsa. 13.3.2018 Tilaajille nyt.fi asuntoilmoitukset koettelevat fysiikan lakeja, kieltä ja ymmärrystä. Koostimme selvennykseksi asuntoilmoitus Suomi-sanakirjan. 13.3.2018 pääkirjoitus. Rex Tillersonia tuli heti ikävä potkujen jälkeen. 14.3.2018 näytä lisää USA:n hävittäjän. Kuvaamalla videolla näkyy nopeasti lentävä tunnistamaton kohde. CNN Pentagonilla ehkä laajalti vastaavaa materiaalia. 13.3.2018 sarjakuristaja kertoo sekoittaneensa 17-vuotiaan tyttön deittisivustoon Susyyn, jonka oli nähnyt poseeraavan ammeessa yläosattomissa. Hovioikeus antaa tuomionsa huhtikuussa. 13.3.2018 elokuva-arvostelu. Liian älyllisen tieteisfilmin teatterilevitys peruttiin USA:n ulkopuolelta. Nyt Netflixille ilmestynyt Hävitys on parhaita skifi-elokuvia vuosiin. 13.3.2018 Asutko nuorten naisten keskittymässä vai harmaassa kaupungin osassa? HS:n laskuri kertoo, keitä kotikulmillasi asuu. 13.3.2018 Tilaajille suomalaismiljardöörin 25-vuotiaasta tyttärestä povataan suurta taidevaikuttajaa. Kämppä täynnä arvotaidetta. Guggenheim kutsui puheenjohtajaksi. 12.3.2018 nyt.fi asuntoilmoitukset koettelevat fysiikan lakeja, kieltä ja ymmärrystä. Koostimme selvennykseksi asuntoilmoitus Suomi-sanakirjan. 13.3.2018 nyt.fi vaimosta pitäisi alkaa puhua kotityöläisenä, kuten prostituoidusta puhutaan seksityöläisenä, sanoo feministi Minna Salami, jota kuunnellaan nyt ympäri maailmaa. 13.3.2018 kolumni Jymy-uutinen, jota emme tiedä. 13.3.2018 psykoterapeutti Satu Pihlaja ei saanut mitään aikaan, kunnes yksi oivallus mullisti kaiken. Nyt hän tekee väitöskirjaa harrastusten ohessa kahta tutkintoa ja kertoo, miten kuka tahansa voi kääntää kurssinsa. 13.3.2018 Tilaajille sain tänään puhelun Yhdysvaltain presidentiltä. Lue yhteenveto, mitä ulkoministeri Tillersonin potkuista tiedetään. 13.3.2018 näytä lisää kuvia Suomesta. Osa 30. Akseli Valmunen kuvasi Lapin turistikohteita ja hämmentyi näkemästään. 11.3.2018 psykoterapeutti Satu Pihlaja ei saanut mitään aikaan, kunnes yksi oivallus mullisti kaiken. Nyt hän tekee väitöskirjaa harrastusten ohessa kahta tutkintoa ja kertoo, miten kuka tahansa voi kääntää kurssinsa. 13.3.2018 Tilaajille helsinkiläisen Emmi Paunosen Ikea-hyllyt rämähtivät alas keskellä yötä ja arvokas Marimekko-astiasto tuhoutui. Kuka korvaa vahingon? 9.3.2018 kasvava osa koirista on niin sairaita, ettei niiden pitäisi elää. HS:n kokoama aineisto kertoo, millaiset sairaudet uhkaavat suosituimpia rotuja. 11.3.2018
3.3.2018 tilaajille suomalainen vaikuttaa helposti töykeältä Britanniassa. Syy on suomen kielessä, josta puuttuu kaikkein tärkein sana. 10.3.2018 suomalaismiljardöörin 25-vuotiaasta tyttärestä povataan suurta taidevaikuttajaa, kämppä täynnä arvotaidetta. Guggenheim kutsui puheenjohtajaksi 12.3.2018 Nuutajärven kartanosta paljastui postikorteilla tapetoitu leikkiloukko. Löytäjä epäilee, että huoneessa on käyty viimeksi 1950-luvulla. 11.3.2018 tervettä koirarotua ei ole, mutta toiset ovat paljon sairaampia kuin toiset. Katso 50 suosituimman rodun yleisimmät terveysongelmat 11.3.2018 tilaajille. En suoraan sanoen edes muista, mitä kaikkea on tullut kokeiltua. Dima ostaa, myy ja käyttää huumeita, ja tässä jutussa hän kertoo, mitä Venäjän verkon pimeällä puolella tapahtuu. 7.3.2018 tilaajille kolme eri miestä käytti samaa 14-vuotiasta tyttöä hyväkseen Oulun kylässä, Tuusulassa ja Itä-Helsingissä. Oikeus, ei seurustelua vaan puhdasta hyväksikäyttöä. 7.3.2018 näytä lisää.